sitten tossa vanhemmat kävivät ostoksilla, niin oli sipsiä taas pitkästä aikaa. Ja mitäs täällä on? Ja leipää. Anna olla. Joku viinainen munkki irtoa. Ruisleipää ja... Kui meillä on halloviinimunkkei? Mitä? Mitä varten? Sunnuntaina menee vanhaksi huomaudut. Mitä ne muuta kuvaa? Kerroin vaan tossa itse, kun pitäisi jotain kuvausaihetta saada, mutta nyt on sitten sipsiä, että näihin kuviin. Kun sä kuvaat? Näihin kuviin ja näihin tunnelemiin. Täältä tähän näissä Halloween-tunnelissa sitten näköjään. Hei hei! Moro!